Tähän ei kuitenkaan kukaan usko, että ne on laakin peliä. Eli otin tuolta reunasta ne tuohon ja nyt käytän käännös. Kerkkiä lämmetä, kun minä sitten muuan tuonne ulos. Entäs sitten mä kaverin tuohon? Eikö sitten mä startaa? Mä en oo tullut mitään, mutta no niin. Yritin tuolla ulkona kuvata tää operaatiota, mutta eihän sitä mitään tullut, kun sillä tuulloa ja ryskää ja kamerasta loppuu akku. Joo. Sehän on semmonen homma, kun työt ruppaa haittamaan harrastuksia, niin jommasta kummasta pitää luopua. Ja tällä kertaa se on harrastus. Toistaiseksi. No, on siihen muitakin syitä. Se, että vähän himottais uudempi keleikka. Kahteen talveen on tullut ajettua 400 kilometriä. Niin ehkä se kaipaisi vähän sitä syttyä lisää tähän hommaan. Eli toisin sanoen pitää myydä keleikka pois, että se tullaan se kipinä takaisin. Takaa siis. Sitten tuossa satuttiin kaverin kanssa puhumaan, niin sekin sanoi, että voi pitää sitä kokkeilla myydä tuotakin. Että ihan yhtä kovalla sille on ne ajut. Mukavahan se on olla keleikkä, jos tuota... Jos. Se sitten on tallissa ja sillä pystyt ajamaan ja harrastamaan enää. Mutta ehkä on hyvää välillä käyttää poikassa ja kokeilla vaikka jotain muuta lajia. Olipa se sitten muuta moottoriurheilua. No, aloitetaanpa siitä. Minun ajukki, Lynxi. Onko se nyt 600 Rave RE RS-kitillä ruiskupeli. Mittarissa on 9450 kilometriä. Ja niin kuin aikaisemmin näette, niin hyvin lähti pyörimään. Mittarissa eli rungolla on ajettu 9000, karkeasti 9500. Moottori on vaihdettu 3500 kilometrin kohdalla takkuussa. Uusi puolimoottori liikkeen toimesta. Ja takkuun aikana on huolettu liikkeessä. Ja niistä on tosi itse, että jos ei mulla löydy, niin sitten kun soittaa tuonne huoltoliikkeeseen, niin sieltä löytyy huoltohistoria. Iskarit on huolettu Tuunela Motorsportilla. Ja on semmoset sijäjät, että piässöä kovasti, jos haluaa, ja kunto kestää. Että se on hyvää tuota, niin iskaripajaa. Ja onhan sillä paljon muutakin toimintaa siinä. Matto on. Siitä on muutamia reunalappuja kulunut. Tai lähtenyt poikkeen, mutta se ei menoa haittaa. Muuten on hyvä kuntoinen
41, tuo matto, lappu. Ja tosiaan iskarit on huolettu säännöllisesti. Tälle talvelle en ole huoltanut, kun ei ole ajettu. Muuta kuin yksi lenkki pikkunen. Alustata on rasvattu. Ja puslia vaihtuu alustaa, mitä on tarvinnut. Ja jarrupaloja on huollossa vaihdettu ja QRS-rullat on vaihdettu. Kytkimen jooset on vaihdettu viime keväänä. Vai viime syksynä, kun se on. Yksi varaa hihna. Ja USB. Pistoke on tuolla. Ei varmaan näy nyt kamerassa, siltä sopi puhelinta laattua. Ja huolettu on vähintään niin riittävästi. Ja eipä sitä oikein muuta. Eli moottorilla on ajettu nyt noin 6 tonnia. 6000 kilsaa, eli se ei ole tuolla etekin moottorille juuri mitään. 600 sille varsinkaan. On kahvan lämmittimiä. Startti tästä uuppu, mutta pakki löytyy. Ja semmonen siitä. Ei ole ollut mulla vielä mittaa tämän kelkan kanssa ongelmia. Ja siitä, jos jotain kuten kiinnostaa. Tuo 7050 euroa. Fiksut ymmärtää, miksi se on 7050 euroa. Vaihossa en ota mittaa. Ainakaan autoa, moppoa, mönkiä tai tämmöistä. Jos jotain, niin raktori tapauskohtaisesti. Joku mukava takapotku, jossa olisi virityspotentiaalia. Niin. Siitä, Seiskalla hinta ja konepehtori@gmail.com. Pistäkää sähköpostia, jos kiinnostaa. Ruvetaan hermaan kauppaa. No, sitten tämä kaverin kelekka tässä. Lynxi Xtreme. Unohin muuten sanoa, se on 2018 vuosimallinen tuo. Ollut mulla muutaman vuoden. Niin, Lynxi Xtreme 850. Eli 8,5-kuutioinen ruiskupeli. 3500 pitkä. 51, köhän se oli tuo lappu. Tässäkin on Tuunelan tekemä alusta. Ja se on tehty semmoiseksi, että tämä on reitillä. Se on reitillä hyvä. Se on vaihdettu muistaakseni. Joo, se on myös vaihdettu. Ja nämä on simmattu nämä iskarit Tuunelan toimesta. Eli se on, tämä on niinku aika kova reittitykki tämäkin. Ja ihan yhtä lailla tämäkin on huolettu takkuun aikana liikkeessä ja sen jälkeen on huolettu itse. Mitä nyt perushuoltoja tarvitsee tuo tähän truppoon ja ketjukotelon öljyä ja rasvaukset, puslat, tilaston laakereita ja sen semmoista peliä. Tässäkin on muistaakseni vielä. Siellä on pistokkeet. Ja tähän tullaan mukaan linkkutarvikkeita. Ja kaksi uutta hihnoa. Eli kolme hihnoa, joista kaksi on uusia. Nehän maksaa jo ihan 500 euroa. Tämä hinta alkaa kasilla. Se, että onko se 8 tonnia vai 8200 euroa, niin sen sopia sitten myyjän kanssa ja myyjä yhteisesti ja sopi minulta vaikka sillä sähköpostilla. Minä ruppaan tänne linkki noihin kuvauksiin laittamaan mitään puhelinnumeroita, niin ne ei suotta lähellä viemään. Ja vakio tuo jäänevaimenin pakoputkisto on vaikka siinä lukkoon jotain muuta. Ja tällä on muuten ajettu niin 8000.
Kerkeenkö minä paa? Enkä kerkeä. Mistähän ne katoottiin? Joo. 7800. Eli ei paljon mitään. Siinä olisi kyllä jollekin kovaa peli. Se mitä äsken itse tuossa pihalla ajoin, niin tunnusti vähän liian hyvää. Raskiikohan se myyä kuitenkin tuolla. No. Saapihan niitä markkinoita. Kyllä se sanoo, että se jo ottaa kyllä sekkiin, mutta... Mut. Siinähän olisi jollekin hyvä. On reetille kevyempi tai vaimolle tai poikaystävälle ja sitten on tuonne syvempään lummeen, niin vaimolle tai poikaystävälle. Niin, siitä koko paketti. Tilisiirrot suoritetaan eri tileille, mutta samassa paikkoa voi käydä kahtamassa. Tuo ei ole myynnissä tuo. Se ei ole. Nettimotto on todennäköisesti tullut molemmista ilmoituksista. Tämä nyt on vaan tämmönen vähän sinne päin. Ohjaa raavat on vaihdettu molempia yhden taittajalla itse asiassa tuolla vielä Henkalani hyllyssä. Mä en edespa käydä veili. No, se on 680 kiloa. Se olisi kerinyt varmaan särkyä ennen kuin olisi mennyt nuri. Mutta joo. konepehtori@gmail.com tai pistäkää sinne jonnekin, jotta tai tutut voipi soittaa, ketkä tietää numero, jos kiinnostaa. Joko mulle tai Henkalle. Minun kelekästä tai Henkalle. Siis minulle minun kelekästä ja niin edespäin. Ja tosiaan, siinäpä tärkeä peli. Vähän se harmittaa, mutta kaapastahan niitä, se onko sitten uusia, kun se aika tulee. Katsotaan, jos saatais muutettua tuota harrastusmuotoa. Hyvä. Kiitos, jos katsoit videon ja ollaanpa tutkalla.